Santeri Herttoniemen Sakalta morjesta ja laitetaanpa tulemaan esittelyvideota tästä erittäin näyttävästä C220 dieselistä. 2015 vuosimallia, 207 tonnia ajettu. Ja mä vähän kuvaan tän korin kuntoa, sisustan kuntoa ja käydään myös läpi, että mitä varusteita meiltä tästä löytyy. Ihan pakko sanoa niin tästä luukista, että on poikkeuksellisen hyvän näköinen C-mersu, että omaa silmää miellyttää kyllä tosi hienosti. Mutta lähdetään katsoa, aloitetaan täältä keulilta. Niin ekaksi täältä löytyy ILS LED-ajovalot. Niillä kyllä näkee pimiellä ajella ja tuo semmosen tietynlaisen mausteen tähän keulaan myöskin. Mutta lähdetään katsomaan tarkemmin. Etupuskuri. Se on siistissä maalissa. Täältä löytyy myös lohkolämmitin sekä tutkat eteen. On hyvässä maalissa, ei ole mitään puskuria painettu nurkkaan. Toki se pitää huomioida, että on yli 200 tonnia ajettu auto, niin jotain pienenpientä käytön jälkeä sieltä löytyy, kun lähdetään suurennuslasin kanssa tarkasti katsomaan. Mutta on hyvässä kunnossa tää puskuri. Konepelti. Hienosti kiiltää, ei ole hypitty siinä päällä. Tuulilasi, se on ehjä. Täältä löytyy yksi pieni kiveisku, mikä saadaan paikattua ennen kauppoja, ettei se lähde siitä leviämään. Tuulilasikin on kirkas. Vänkärin puolen kylki, se on suora, erittäin siististi peilaa. Täällä ei ole mitään lommoja havaittavissa. On niinku hyvässä maalissa tää vänkärin puolen kylki. Sitten kurkataan tältä perältä takapuskuria, takaumpiota, peräkontin maaleja. Ne on oikein siistissä kunnossa. Ei oo mitään heikkoa. Täältä löytyy tämmönen pieni pyyhkäisyjälki, mutta sekin on semmonen tarkemmalla silmäilyllä sen vasta siitä huomaa. Sitten tää kuskin puolen kylki. Samaa suoraa peltiä on täälläkin. On hyvässä kunnossa korillisesti tämä auto. Muutama pieni käytön jälki löytyy, mitä löytyy kaikista 10 vuotta 200 tonnia ajetusta autoista. Sitten nämä kesävanteet, nämä on erittäin näyttävät. Täällä meillä on todella hyvässä pinnassa olevat kesäkumit. Mä saan niistä laitettua noin mitat vielä. Mitat vielä tulevat 19 tuumasta. Sitten täältä kyydistä löytyy meiltä nastat. Katsotaanpa. Mustilla vanteilla. Nastat, missä on hyvin pintaa ja nastojakin näyttää olevan tallella. Rengaskaupoille kai tän auton kanssa lähtiä. Sitten kurkataan täältä sisältä. Aloitetaan kuskin ovesta. Otetaan tuosta. Ei ala huutama. Aloitetaan kuskin ovesta. Täältä meiltä löytyy täyssähkösäätöiset nahkapenkit 3 muistipaikalla. Sitten tää penkin kunto. Niin täällä on pieni ratkeama, mikä on korjattavissa. Muuten on siistissä kunnossa. AMG-varustelu. Löytyy tietenkin tää flat bottom ratti ja korisarjaa sun muuta. Laitetaanpa käymään. Miten se lähtee. Pikkusen alle 207 tonnia on tuolla mittarissa nyt. Sehän lähtee kun pitää ja ei ole mitään vikavaloja havaittavissa. Että tää on itse asiassa huollettu ja katsastettu justiinsa ja renkaat hyvässä kunnossa. Tää on kovaa ajoa vaille oleva peli. Nyt lähdetään kattoo. Ratin nappulat. Ratti ylipäänsä muutenkin siistissä kunnossa. Näyttö. Tää kojelauta. Touchpad löytyy täältä. Nahkainen kyynärnoja tai kyynärtuki mikä onkaan. Vänkärin puolen penkki. Siistissä kunnossa. Täältä löytyy kans semmonen pieni tikkausvirhe, mikä on myöskin korjattavissa. Jos ne vaivaa. Niitä on aina käytetyissä autoissa. Jotain tollasia pieniä. Apukuski, toi ovipahvi siisti. Kojelauta muutenkin on erittäin näyttävässä kunnossa. Ei oo mitään mainittavia sieltä. Sitten se mikä on iso bonus tässä, niin kattoluukku. Tuo muuten fiilistä kesään, kun käypi tuolta jäätelöä hakemasta ja katto auki ja muuta kuin kovaa ajoa vaan.
Vetäänpä parkkiin takaisin. Tää ihan justiinsa tuli meille tää auto ja tää on kyllä semmonen peli, mikä tulee lähtemään nopeasti. Et harvoin tulee näin näyttäviä C-mersuja tuolta vastaan. Seuraavaa saisi sitten jo pitkään aikaa ootella.